Ja täältä löytyy... Huomenta! Tervetuloa pitkästä aikaa taas uuteen vlogiin. Mä halusin tänään ehdottomasti kuvata videota, koska tänään tulee olemaan extra spessu luksuspäivä, jonka mä haluan ikuistaa. Ja Roosa roikkuu täällä mun kanssa mukana. Tälleen jo kello 8, koska meillä oli eilen pienet yökyläilybileet. Tai oikeastaan me oltiin ensin Roosalla kattoo Love Islandia, ja sit kun mä olin lähes kotiin, Roosa vaan yhtäkkiä löytyi mun autosta ja sit se löytyi mun sängystä. Ja nyt se löytyy tästä mun vierestä kävelemässä aamun pilatestunnille. Mä oon niin innoissani tästä mun uudesta arkirutiinista, kun mä sain viime jouluna 5 kerran lahjakortin Bay Helsinkiin. Ja oon nyt alkanut käyttää sitä niin, että mä käyn joka tiistai 8.45 alkavalla pilatestunnilla. Niin sinne ollaan nyt matkalla. Roosa, mitä sä sanoit äsken? Tää on mun lähin käynti holidays tänä kesänä. Mä oon kirjannut käydä täällä yhtään. Mä oon käynyt vaan kerran ja olin silloin selvinpäin, että ei mullakaan kauhean hyvin mene. Olipa rankka tunti taas. Vaikka mä oon käynyt jonkin verran näillä tunneilla, niin silti joka kerta musta tuntuu, että mä oon niin surkea, että ei jaksa tehdä mitään, mutta ainakin tuntui hyvin vatsalihaksissa ja pyllyssä, niin eiköhän mekin kehity tässä pikkuhiljaa. Ai! Katsokaa tätä. Siis viime syksynä, kun mä kävin kans näillä pilatestunneilla, me tultiin aina Johannan kanssa tänne, mikä tää on, joku kauppahalli, kauppahallin storyin, koska täällä on ihan sairaan hyvä aamupala. Niin nyt päätettiin Roosan kanssa tehdä sama. Mä otin vähän uunipuuroa omelettiin, Roosalla on avokadotoast ja granola joku pauli. Muistaakseni sä sanoit, että sä haluat nyt panostaa. No joo, mut ihan kaikkia hetkiä ei kyllä tää pikkumaan. Mut kun kahvia tähän näin, niin nyt mä ruvetaan pestä. Toi kyllä meni vaan pahemmaksi. No aijaa. No niin, kotona ollaan. Roosan piti jatkaa matkaa hakea joku paketti, niin me sanottiin heipat ja nähdään seuraavan kerran nyt tulevana perjantaina, kun mä vihdoinkin pääsen pitää nämä mun kauan odotetut synttärijuhlat, jotka olisi ollut alun perin elokuun alussa, mutta mä siirsin niitä kuukaudella niin, että kaikilla olisi sitten turvallisempi fiilis juhlia, kun mäkin olen saanut nyt tokan rokotteen ja näin. Ja tuun by the way kuvaa myös siltä päivältä vlogia, niin ei hätää, saat kyllä nähdä kaiken, mitä mä tälle vuodelle oon keksinyt. Mutta nyt mä kävin äsken suihkussa, oon laittanut vähän vaatetta päälle ja seuraavaksi mä teen tämmösen pienen taikatempun. Tadaa! Nimeltä sekunnin laittautuminen. Tukka on kiharrettu, meikit on naamassa ja by the way, jos ette huomaa, niin mä kävin pari viikkoa sitten kampaajalla. Me leikattiin vähän pituutta, mut suurin ero on tää sävy, eli värjättiin aika tälleen ruskeeksi, että mä en enää sanoisi, että mä oon täysin blondi. Ja tää tuntuu tosi hyvältä ja tosi mun tyyliseltä tähän hetkeen, koska musta tuntuu, että mä oon tässä viimeisen vuoden aikana kasvanut aika paljon ihmisenä sekä sisäisesti että myös löytänyt enemmän mun omaa tyyliä. Mä en tiedä, jos te ootte huomannut sitä, mutta ainakin mä itse näen aika ison eron just siinä, että minkä tyylisiä vaatteita mä tykkään käyttää, mitä mä tykkään tehdä arjessa ja kaikkea tällaista. Ja tämähän johtui siitä, että kun mä erosin viime kesäkuussa
niin mä aloin oikeastaan silloin vasta tällainen aikuisiällä oikeasti etsimään itseäni ja on kokeillut tosi paljon eri juttuja, oppinut virheistä, enkä mä tietenkään ole nyt, enkä tuu koskaan olemaan täysin niin kuin valmis paketti, koska koko ajan kehittyy ja koko ajan löytää uusia mielenkiinnon kohteita ja näin, mutta mä koen, että mä oon ainakin päässyt tosi pitkälle tässä prosessissa jo ja senkin takia mä haluan tänään tehdä yhden ostoksen, ja tää on se spessu juttu, josta mä mainitsin tän videon alussa, eli kohta mä treffaan mun siskon keskustassa, se tulee henkiseksi tueksi mulle mukaan, tekee tän ostoksen, ja sit me mennään ostamaan mun elämäni ensimmäinen YSL-laukku, joka on vielä tummanpunainen, ja symbolisoi niin täydellisesti tätä mun new meitä, joka on kasvanut esiin tässä tämän vuoden aikana. Ja oikeasti kunnolla silleen niin kuin tulee olemaan mulla semmosena voimalaukkuna. Et tietenkään ei tarvi olla mitään sen kummempia selityksiä, jos haluaa omalla rahalla ostaa itsellensä kivoja juttuja. Mut mä oon tykännyt yhdistää aina niin kuin jokaiseen merkkiostokseen jonkun vähän syvemmänkin merkityksen, että mun ensimmäinen LV-laukku, jonka mä ostin, itse asiassa mä voin näyttää. Eli tää on siis se laukku, jonka ostin 4-5 vuotta sitten. Tää oli palkinto itselleni siitä, että mä olin uskaltanut lähteä yrittäjäksi ja olin ollut tasan vuoden yrittäjänä. Plus, että se ensimmäinen vuosi oli vielä mennyt tosi hyvin. Ja mä ostin tän niinku mun työlaukuksi, että tää ei ollut vaan hieno juttu, vaan oikeasti tosi käytännöllinen ja edelleen joka ikinen päivä käytössä. Eikä tässä ole mitään kulumisen jälkeä, vaikka tää on ollut mulla vaikka missä. Sen ekan vuoden aikana ja ennen koronaa mä vielä matkustin aika paljon, niin tää oli mulla aina lentokonelaukkuna. Tänne mahtuu läppäri, monta kameraa, vesipulloa. Ja tää kestää myös tosi paljon painoa, plus että tää on niin kuin hinnallisesti oikeasti ihan ok. Tai just jos vertaa, että monet pikkulaukut saattaa maksaa oikeasti monta tonnia, niin tää oli jotain 1200-1300 muistaakseni. Ja on oikeasti ihan super käytännöllinen. Et just kun tänne saa mahtuu niin paljon, tää värikuviointi sopii kaikkiin asuihin sun muuta, niin tää on todellakin maksanut itsensä takaisin. Ja edelleen, aina kun mä käytän tätä, mä muistan, miten spessussa päivällä, kun mä ostin tän. Ja mulla tulee tästä vaan hyvä fiilis. Sitten mun toinen merkkilaukku, jonka mä omistan, on semmonen, josta mä en koskaan maininnut somessa mitään. Mä halusin pitää sen semmosena omana kivana juttuna, mut nyt myöhemmin tietenkin se on näkynyt kuvissa ja näin, mut nyt mä voisin kertoa vähän enemmän taustaa sitten sen takaa. Eli tää on laukku, josta on kyse. Tän mä ostin noin 3 vuotta sitten Pariisista, kun mä olin siellä Roosan ja Johannan kanssa. Mä käännän tän aina näin päin, kaikki aina yllättyy, kun ne huomaa, että täällä on tämmönen. Mun mielestä on tosi cool, mutta tää ei vaan sovi kaikkiin asuihin, niin sit kun sen kääntää, tästä saa vähän neutraalimman. Eli tää laukku on mun kroppaa vasten tän kokoinen. Mä käytän tätä eniten just tälleen olalla. Rakastan, kun laukun saa pidettyä sekä tolleen lyhyenä tai sitten tälleen crossbodina. Tää oli mun mielestä erittäin hyvä toinen merkkilaukkuostos, koska mä halusin ostaa jotain klassista, simppeliä, joka käy myös kaikkien asujen kanssa, mutta joka on vähän fancyimpi silleen, että voi käyttää myös illallismekkojen kanssa. Tää on myös hyvän kokonen, että mä saan tänne mahtua kaikki mitä tarvii illanviettoa varten. Ja sitten tää kahva on myös tosi kiva, niin tätä voi kantaa tälleenkin. Ja tällä laukulla ei ole ihan yhtä spessua merkitystä kuin sillä ensimmäisellä, koska ensimmäinen on tietenkin aina se merkityksellisin. Mutta mulla on aina ollut unelmana ostaa Pariisista kauniina kesäpäivänä mun parhaiten kavereiden kanssa laukku. Ja nyt kun sieltä sattui löytymään sitten just tää malli, mitä mä olin miettinyt, joka sopi mun tarpeisiin ja budjettiin, niin en mä voinut jättää tätä sinne. Ja en kadu hetkeäkään, vaikka aluksi mä olin vähän skeptinen sen suhteen, että uskallaks mä näyttää tätä hirveästi somessa, koska Suomessa varsinkin on vähän semmonen ilmapiiri, että kaikki ei välttämättä arvosta sitä, jos ihmiset haluaa käyttää omaa rahaansa
joka on vielä itse tienattua omiin mielenkiinnon kohteisiin, niin mä en ensimmäisen vuoden aikana mitenkään tuonut esille sitä, että mä olin ostanut tän muuta kuin, että se saattoi näkyä jossain storeissa tai kuvissa. Mut nykyään mä oon sen verran itse varma ja ymmärtänyt, että muiden mielipiteillä ei ole mitään väliä niin kauan kuin ostaa asioita, joihin itsellä on varaa, ei käytä mitään pikavippejä ja saa oikeasti käyttöä niille jutuille, saa niistä hyvän fiiliksen, niin miksi ei? Mut joo, tää oli siis story tän laukun takaa. Ja nyt mun sisko laittaa äsken viestiä, joten mä lähden ovesta ulos sitä vastaan. Ja sit mennään Luxbackille hakemaan tämä minun unelmieni punainen yösällä. No niin, nyt mä oon ottanut Tinjan kyytiin. Me jouduttiin tulee autolla, kun mulla on niin paljon tavaroita kannettavana, kun me kuvataan tän jälkeen pari juttuja. Ja sitten Tinjakin toi mulle kaikki mun syys- ja talvikenkiä vihdoinkin tuolta Vantaan kämpältä. Ootko sä innoissaan tästä mun ostoksesta? Joo, mä katsoin sun storya ja mä olin sille, että apua, että vitsi kun hieno laukku, että vaan kun mäkin voisin joku päivä ostaa tommosen. Niin. Niin, sä et ole muuten ikinä edes kysynyt, että voit sä lainaa mitään mun laukkuja, että jos kysyisit, niin saisit. Niin. Niin. Mutta ehkä mä kysynkin joku päivä. Vaan silloin, kun oot selvinpäin. No niin, nyt on laukku ostettuna. Mä en valitettavasti voinut kuvata tuolta sisältä mitään. Mä kysyin erikseen lupaa, koska monesti niillä on sit jotain sääntöjä sen suhteen, niin en pystynyt näyttää teille tuota tilannetta, mutta eipä siinä sen kummempaa ollut, koska mä oon aiemmin käynyt 2 kertaa jo mallailemassa tätä, niin mä tiesin, että mä haluan vaan ostaa tän. Ja nyt mä voitais mennä tuohon autoon unboxaa tää, niin mä näytän teillekin vähän lähempää. Eli tosiaan, tää laukku tuli tämmöisessä kivassa mustassa pussukassa, jossa voi sitten säilyttää kotona niin, ettei tuu mitään naarmuja. Ja täältä löytyy tämä aivan törkeen upea yösällän luulu laukku pienessä koossa. Tää väri on ihan täydellinen. Tää ei oo mun mielestä edes punainen, vaan tää on tämmönen niinku rusehtavan liila. Ja se oli just se, mihin mä rakastuin tässä, koska mä en tykkää semmosesta perus punaisesta väristä. Se ei mun mielestä sopisi mun tyyliin, eikä olisi niin helppo yhdistää asuihin. Ja mä tykkään siitä, että tää kulta ei oo niin viherkultainen kuin mitä normaalisti, vaan tää on vähän himmeempi. Ja tästä tosiaan löytyy tämmöset kahvat, et voi pitää olalla. Tai sitten näin crossbodina. Tää toimii magneetilla tästä. Ja näyttää sisältä tältä. Eli tässä on 2 eri tämmöstä säilytysosaa. Täältä löytyy vielä tämmönen, mihin saa sitten just vaikka jotain kolikoita tai muuta vähän pienempää. Ja keskeltä myös vetskari. Mut joo, ei sen enempää tästä. Mä oon todella tyytyväinen ostokseeni ja nyt me mennään mun siskon kanssa Strindbergiin juhlistaa tätä. Otetaan jotain herkkua ja skoolataan skumpalla. No niin, skool. Skool. Mä otin itselleni tämmösen ihanan suklaakakun ja Tini otti juustokakun. Näyttää tosi hyvältä. Onko heti tykkään niin paljon? Jep. Uudihan se on muustitta. Osaatko sanoa, että onko siellä tulossa hortensioita muissa väreissä tässä syksyn aikana? Kyllä. No niin, oli erittäin hyvät kakkupalat ja me käytiin sen jälkeen vielä Tinjan kanssa Stokkalla. Sen piti katsoa muutamaa juttua ja mä halusin hakea vähän kukkia, koska nyt kun mulla on perjantaina ne synttärijuhlat, niin siellä on jo 11 hiljaisuus, jonka jälkeen me ehkä tullaan sitten mun luokse jatkoille, niin mä haluan valmistautua siihen, että asunto näyttää sitten kivalta. Joten tämmöstä ollaan puhuteltu ja nyt mennään takaisin autolle, mennään mun luokse ja sit mä vaihan vaatteet niin, että mä pääsen illalla vielä Maisen kanssa golfaamaan. Meillä on muistaakseni 18.30 lähtöaika. No niin, Tinja auttoi mua, kun mulla on hirveä kiire laittaa nää kukat. Ihan super ihanan näköiset. Oikeesti heti kun saa tuoreet kukkii, tulee ihan eri fiilis kotiin. Mulla on tässä
tämmönen kuivatettu kimppu, joka on kans tosi kaunis tälläin syksyks. Mut joo, mulla on ihan sairas kiire nytte, koska mun pitäis mennä hakemaan Maisa tyyliin 10 minuutin päästä sen kotoa, sen kestää ajaa 20 minuuttia. Niin mä nyt tosi nopeasti vaihon mun kamat ja pakkaan ja lähden. Ja Tino lähtee kans kotiin. Kiitos tosi paljon seurasta ja avusta tänään. Joo, samoin niin. No niin, tuli vähän kiire. Eihin lyödä ehkä 10 palloa rangeillä. Hirveä stressi, mutta nyt lähdetään pelaamaan ja katsotaan mitä tulee. Mä en hirveästi tässä nyt voi keskittyä kuvaan, kun tässä on muitakin meidän ryhmässä. Fiint! Oho! Wow! Ekaa kertaa mä näen golfkentällä ketun. Aika cool. Huhhuh. Siis mä oon niin poikki ja mulla on niin nälkä. Mä tilasin jo matkalla tänne mulle Voltista ruokaa, koska mä en ois jaksanut tai ehtinyt tehdä itselleni tässä mitään. Mulla olisi ollut vain jotain tylsää rahkaa ja mä oon syönyt tänään ihan liian vähän. Mä en ehtinyt syödä ennen golfia muuta kuin proteiinirahkan. Niin mä oon syönyt tänään aamupalan, kakkupalan ja proteiinirahkan. Mä en ymmärrä, miten niin kun mä pystyn edes kävelemään tässä vaiheessa enää. Mut nyt vihdoinkin mulla on tässä ruokaa. Ja mä pääsen päivän kohokohtaan. Okei, ton laukunkin ostaminen oli ihan kiva kohta tässä päivässä, mutta mikään ei oikeasti voita sitä, kun pääsee kotiin makoilemaan sohvalle. Pistää aivot narikkaan, katsoo tunnin verran jotain hömppää ja syödä Volt-ruokaa. Vai mitä? Siis tää on ihan järkyttävää, kun unohtaa lopettaa vlogin ajoissa ja sit joutuu kuvaamaan itseään vielä yhdeltä yöllä, kun aivot ei toimi ja meikit on levinnyt, kun ei oo pessyt kunnolla ja väsyttää, mutta halusin nyt kuitenkin tulla lopettaa tämän videon vielä ennen kuin mä menen nukkumaan, joten kiitos tosi paljon, että katsoitte loppuun asti. Toivottavasti teidän mielestä oli mielenkiintoista nähdä tämmönen vähän erilainen video. Ja muistakaa jättää peukkua tai kommenttia. Se auttaa tosi paljon, kun mä en tee näitä videoita niin aktiivisesti, niin YouTube ei välttämättä nosta niitä, jos ei se huomaa, että teitä kiinnostaa. Mutta joo, nähdään taas seuraavan videon parissa. Siihen asti mä toivotan teille aivan ihanaa viikkoa. Ja muistakaa seurata mua Instassa, jos haluatte saada reaaliaikaista päivitystä. Hei hei!